Карьялан теду кескоксан киелен литературан да историен институтан перендо тутки Людмила Иванова, тенепей прознойчо вози пейвее. Tässä skopassa meillä ollaan ensimmäiset kirjoitukset, äänikirjoitukset. Ludmila Ivanova on johtanut Karjalan tiedekeskuksen kielen, kirjallisuuden ja historian instituutin äänitearkistoa. Siinä on tallella instituutin tutkijoiden kentätöissä 1930-luvulta lähteen nauhoittamia äänitteitä. Monia niistä Ludmila on käyttänyt myös omassa tutkimustyössään. Hän on työskennellyt kieli-instituutissa vuodesta 1986 lähtien. Lempi on se kaikilla ristikansalla samoin paras, minun sydämessä. Tyttölöllä, tai brihatsuloilla, vahnempil, tai nuorempil voi olla lempi. И конзон лемби сури, кай элайгон мойне горгей весел дачома. Людмила sai kuulla paljon kansan taruja vielä lapsena Kolatselän kotikylässään. Suullista peremää tietoa hän omaksui mummoltaan Anna Alekseevna Ivanovalta. Päätettyään Vieljärven koulun hän hakeutui Petroskon valtion yliopiston historiallis-filologiselle tiedekunnalle, jolta valmistui vuonna 1985. Vuoden verran Ludmila työskenteli opettajana Segesan keskikoulussa, mutta tutkimuskärpäsen puremana ryhtyi tutkimustyöhön. Minä puutuin istumaan hänen kielen yhteen ruodopertiin. И сит ми рубеме хененкел айлемах родоматколой, кирютема кирютукси, киреме хайне хисто. Ми айен кердолемо ухтес кирютанох туткимукси, артикели, да олемо кирютанох ухтес книгоги. Тес минун кезис он укси семозис книгос, се он омистетту, кирютетту карелазес сводьбу периндолес. Люде кирјути лембис, да лемен ностос, а мине кирјутин своѓбу периндолес. Да сите он ве тојне книгу меле, куда јаткао теда туткимусту. Tämän lisäksi Ludmila Ivanova on instituutin ainoa karjalaisen mytologian tutkija. Ludmila Ivanovan ensimmäinen iso kirja karjalaisen mytologisen proosan hahmot ilmestyi vuonna 2012 ja se oli tutkijan monivuotisen työnsä tulos. Jälkimmäinen tekijän teos Karjalainen sauna ilmestyi vuonna 2016 ja se tulkitsee karjalaisen kylyyn liittyviä perinteitä, uskomuksia, lääketietoja ja kulttuuria. Siinä tutkielmassa ei käsitetä ainoastaan haltijoita, jotka asuivat mukaan kylyssä saunoissa ja saattoivat vahingoita ihmisiä, jotka menisivät kylyyn liian myöhään esimerkiksi ja häiritsisivät mytologisen väestön yörauhaa, mutta myös saunan asema rituaaliperinteessä, erityisesti häissä, sekä kylyä saunaa koskevia lapsivaimo-uskomuksia. Людмила Ивановна on ansioitunut tutkija, jonka tutkimuksia on laajalti tunnistettu rajan molemmin puolin, missä Karjalan kanssa elää. Ludmila Ivanova aikoo jatkaa tutkimustyötään edelleenkin ja näkee, että vanhat perinteet ja tavat ovat vaadittuja nykypolvenkin keskuudessa. Minä toivotan Ludal astua ielehkiä elaikoon myötä hyvässä mielessä. Toivotan tervehytty. Anna kaikki hänen plonat stuonivuta. Poksumpa hän kävi oma kodin Vieljärve, istuttaa siellä kukkasi, da kaikki budu. Anna lapset tuva hyvä mieltä, anna miehes mužikas on avu da kannatustu. Kaikki hyvä, toivotan omal dovarishal, hyvällä ystävällä, kollegal, Ludmila Ivanovalla.